Jo tutuksi tulleeseen tapaan on kisareissulla valittu tänään jälleen uusi timantti pelaaja ja tänään valmennuksen valinta osui maalivahti Roope Taposeen. Tapsa, miksi näin? Joo, ihan hyvä ohjeisissa varmaan. Ja jäällä ihan suht hyvä jääkaini siellä. Siinä vai sitten osu valinta kohdalle. Mites oli teille maalissa, kun Sveitsiä vastaan kamppailtiin, niin miltäs tänään välipäiväinen roppa tuntui pelin jäljiltä? Minkälaisia ajatuksia eilistä pelistä? No ihan hyvältä tuntui kroppa, et ei ollut kauheasti hommia pelissä, mutta tänään hyvät fiilikset sillä jäi pelistä, että ei siinä, kun ei tullut hirveästi hommiakaan, niin ei torjuntaa, mutta siis ne, joita tuli, niin ihan hyvin suoriuduttiin. Vähän maailman pelin kanssa oli haasteita, mutta ne on aina korjattavissa hyvällä yhteistyöllä pakkien kanssa, mutta ihan positiiviset fiilikset jäi pelistä. Mites kun otit tuon mailapelin tuossa, niin siinä oli tosiaan eilen hassu hauska tilanne tuli kertaalleen, niin mä luulen, että ihmisiä kiinnostaa vähän, että mitä siinä tilanteessa niin kuin tapahtuu, että omaan silmään se näytti sieltä ja tultiin siellä katsomus, että pakki varmaan huusi, että jätä ja sitten se ei ottanutkaan, vai mitä siinä tapahtui? Tämä ei Heinolla keissi, vaan tämä toinen. No se toinen, joo. No siis siinä tuli Kokkosen Mikon kanssa pieni kommunikaation virhe, että Kokkonen huusi jätä ja no se, mä en saanut kunnon pysäytettyä sitä ja sitten aloin vähän kaivaa sitä siitä rännistä pois ja sitten Kokkonen taas luki se sillä, että mä painan sen kämmen rännin sinne laseihin, mutta en mä sitten painanutkaan sitä ja Kokkonen jäi venäleen siihen viereen ja sitten sit tuli Sveitsin poika hakemaan kiekon, mutta onneksi siellä oli muut kaverit hereillä, niin ei päästy mihinkään hienoon koosteeseen. No miten sitten se viittasi tuossa tuohon Heinolan keissiin siinä, kun Virtsu rupesi itse kikkailemaan, niin pyörähtikö yhtään perhosia vatanpohjasta sydämessä, kun näit mitä siinä tapahtui? No kyllä, sydän hyppäsi kurkkuun kyllä siinä kohtaa, kun huomasi, että tuossa on kengän vieressä kihakko, mutta kyllä siinä jäitä hattuun vaan siinä kohtaa, että ei siinä kauheasti kannata lähteä hötkyleen, niin sitten se kihakko on siinä maalissa. Mutta kyllä se siinä peli aikana nauratti, kun katsoi Jumbolta sen tilanteen sitten jälkeenpäin, mutta siitäkin selvittiin. No miten sitten, te olette nyt molemmat Karin kanssa pelannut, eli Kari Piironen, minä toinen maalivahti, niin te olette molemmat pelannut yhden kisapeliin. Ja joko te maalivahdit itse tiedätte, että mitä jatketaan? Ei tiedetä tällä hetkellä, mutta saa nähdä. Valmennukselta tulee ohjeet, että mitä jatketaan. Mutta varmaan voi niin tulkita, että on kumpi tahansa maalissa, niin molemmat on valmiina. Se on just näin. Tsemppiä, kiitos. Kiitos.